tervetuloa Premiere-videosarjan toiseen osaan. Ensimmäisessä osassa käytiin läpi perusteita, aina projektin luomisesta, tiedostojen importtaamiseen ja lopulta koko projektin eksporttaamiseen. Tässä osassa käydään läpi värinkorjauksen ja värimäärittelyn perusteet, eli mikä merkitys on värimäärittelyllä sekä mihin värinkorjausta tarvitaan. Tämä on perustason video ja myöhemmissä osissa perehdytään tarkemmin muun muassa Lumetri Colorin kaikkiin säätimiin. Tässä osassa perehdytään Lumetri Colorin perusasetuksiin sekä siihen, mitä on värinkorjaus ja värimäärittely. Lumetri Color on Premieren työkalu, millä voidaan säätää värejä hyvinkin monipuolisesti. Mikäli sinulla ei ole Lumetri Color-ikkunaa auki, löydät sen Window ja sieltä Lumetri Color. Lumetri Colorissa on monia eri valikoita, mutta tänään keskitytään ainoastaan Basic Correctioniin. Myöhemmässä osassa käydään läpi tarkemmin myös Creative, Curves, Color Wheels, Secondary ja Vignette. Basic Correction on erinomainen työkalu siihen, jos video on hieman ylivalottunut tai väärän värinsävyinen, kuten tämä esimerkkipätkä tässä. Basic Correctionin alta löytyy Input LUT, jonka alta löytyy useita eri niin sanottuja presetteja. Joskus nämä toimivat, useimmiten eivät. Lisäksi Basic Correctionista löytyy Auto-toiminto, jolloin ohjelma pyrkii automaattisesti säätämään kaikki perusasetukset kohdilleen. Kuten näkyy, niin valkea muuttui heti hieman valkeammaksi sekä ylivalotus ikkunassa hieman korjautui. Painamalla raksia Basic Correctionin vieressä pystyt helposti tarkistamaan, mitä jälkeä editointi on tehnyt. Värimäärittelyä pystytään myös tekemään ottamalla pipetillä White Balance, jonka tein valkeasta seinästä. Kuva muuttuu heti huomattavasti sinisemmäksi ja on lähempänä luonnollista. Tämä johtuu siitä, että auringon valo on muuttanut väritilaa kuvassa. Otetaan nämä kuitenkin pois ja käydään läpi perusasetuksia. Temperature säätää videon värilämpötilaa sinisen eli kylmän ja oranssin eli lämpimän välillä. Tint säätää puolestaan sävyä vihreän ja magentan värillä. Saturaatio puolestaan määrittää värikylläisyyttä. Exposure-asetuksella voidaan helposti säätää valotusta, mutta tämän kanssa kannattaa olla todella varovainen, sillä jo pienikin muutos vaikuttaa radikaalisti kuvaan. Kontrasti muuttaa kuvan kontrastia, highlights muuttaa korostevärejä, shadows, varjoja, whites, valkeita sävyjä. Kun näitä lähdetään säätämään, kannattaa mennä vähän kerrallaan. Tässä ei ole tarkoitus kuitenkaan muuttaa kuvaa luonnottomaksi tai mustavalkoiseksi, vaan koittaa hakea enemmän luonnollinen sävy. Ja välillä kannattaa aina katsoa, että mitä on saatu aikaan. Kuten jo mainitsin, exposure eli valotus on sellainen työkalu, että sitä kannattaa säätää todella varovaisella kädellä, sillä muuten kuvasta tulee vähintään oudon näköinen. Värinkorjauksella on siis tarkoitus korjata kuvaa, mikä ei täysin vastaa kuvaajan odotuksia. Värimäärittely puolestaan on sellainen työkalu, mitä käytetään enemmän tarinan kerronnallisessa editoinnissa. Värimäärittelyllä tarkoitetaan sitä, että videolle laitetaan tarkoituksellisesti esimerkiksi sinertävä sävy tarinankerronnan tehostamiseksi. Tämä voi tarkoittaa sitä, että päivällä kuvattu materiaali editoidaankin illalla kuvatun näköiseksi, tai hyvänä esimerkkinä tästä on elokuva Matrix, jossa kun näyttelijät ovat tietokoneen sisällä, eli Matrixissa, värimaailma on hyvin vihertävään taittava, kun taas puolestaan oikeassa maailmassa värisävy taittaa siniseen. Muutamissa kohtauksissa värisävy on kellertävä, ja tämä on merkki siitä, että he ovat niin sanotun opetusohjelman sisällä, eli eivät Matrixissa, mutta eivät myöskään oikeassa maailmassa. Tämä on yksi tehokas tarinankerronnan muoto, ja sitä ei kannata unohtaa editoidessa. Aina kannattaakin miettiä myös sitä, että mitä haluaa omalla värimäärittelyllä ja omalla tarinalla kertoa. Värit ovat vahva tunteiden välittäjä.
Tässä näkyy se, että kun säädetään tummia värisävyjä, jos sitä laitetaan liikaa, niin tummat sävyt menevät niin sanotusti tukkoon, eli yksityiskohdat katoavat. Tämä pätee oikeastaan kaikkiin asetuksiin ja sen takia on hyvä pitää silmällä sitä, että säätimiä liuutetaan maltillisesti. Ja aikaisemmin tuossa jäi sanomatta se, että liukusäädintä tuplaklikkaamalla palautuu säädin takaisin perus- eli nolla-asetukseen. Myös silloin, jos teet vahingossa jotain peruuttamatonta, kuten otat vahingossa pois kaikki tehdyt korjaukset, pystyt aina palaamaan takaisinpäin painamalla Ctrl-Z. Tämä kumoaa yhden tehdyn muutoksen. Ja niin kuin tässä näkyy, niin jo pienillä muutoksilla saadaan kuvasta paljon luonnollisempi, vaikkakin näin nopeasti tehtynä värinkorjaus ei ole aivan optimaalista, niin siitä huolimatta myös nopeasti tehty värinkorjaus voi parantaa lopullisen tuotteen laatua, eikä sen merkitystä kannata aliarvioida editoidessa. Kiitos, kun katsoit videon loppuun. Laita kanava seurantaan tulevia osia varten. Seuraavana Premiere-videosarjan perusteissa on vuorossa efekti.